Sun pitkät hiukset. Ei. On mikä on sit naa? Miten määritellään mikä on pitkä? Eikö Sakke ja Ygil ole pitkä? Onko sulla parta? Kyllä. Onko sulla parta? Joo. Täällä on niin monta babyfacea. Joo. Onks tää parta? Okei. Okay. Ootsä pitkä? En. Haastaa, miten määrätä. Hyvän kysymyksen. Hymyilet sä sun kuvassa? En. Ootsä vasenjalkainen? En. Mä en tiedä, en. Oikeajalkainen. Oot oikeajalkainen. Eli kaikki vasenjalkaiset pois. Hymyili kuin viimeis päivä. Yeah. Okei, okay, ootko Antti? Joo. Yeah. Arvoin, mä olin koutsi. Yeah. Mä en tiedä kumpi jalkainen se on. Okei, okay, mä voin aloittaa. Joo, yeah, anna mennä. Ootko joukkueen nopeampi? En. Mä en tiedä, onko Sakke nopea. Väli se kyllä juoksee ihan kova. Kuka Sakki? Mattila. Oi. Ootsä joukkueen vanhemmista väestä? En. Allakin on suht vanha, joo, verrattuna itsekin pois tästä. Okei. Niin kuin nuoremmista väestä. Jos Alta meni noin vanhaksi, niin mäkin olisin vähän vanhempi. Sanotaanko näin, että mä oon yli 70 ylöspäin? Okei. Niinku 97-93 väliin. Okei. 93 ylöspäin vanha. Pitää, sen verran vähän jees on. Sitten pitää laittaa vähän alusta ja näinkin. Onko sulla hyvä veto? On. On? On. Okei, avi alas, make alas. Type jää, Kalum. Maalivahti. Selman. Pitää ikinä vedä alas. Jussifki bro, hei. Tino alas, Tiki alas. Ootsä ulkkaripelaaja? En. Sit saat kysyä vaan kysymys. Ootsä, ootko suomalainen? En. Että? En. Mosko on suomalainen, Jere on suomalainen, Kiito on suomalainen. Ootsä hyvä pääpelaaja? En. Ootsä tehnyt tällä kaudella maaleja? Oon. Sä oot type. En oo. Sä oot Mavinda. En. Kuka? Sä oot Juan. Joo. Joo, mä arvasin. Olet se Jussi? Ei, Väri. Väri? Kysyks mä, et oot sä nopein? Joo, mä sanoin en. Mä jätin kaikki nopeet ylös. Ei. Yks. Jes. Oot sä hyökkäyspään pelaaja? En. Kiitos, Jake. Juan. Onks sul fade tässä kuvassa? Joo. Okei. Selman. Etto, Martti, etto, Sakke, etto. Sakke. Etkö kyllä Mattilakaan? Joo. Oot oikein jalkainen? Joo. Selman pois, Alba pois, Pito pois. Käytät sä normaalisti korviksi? Tää on sun kuvas. Joo. Oot sä ulkomaalla? Kyllä. Olet? Mut, kyllä, mutta Suomen kansalainen. Eli sä oot suomalainen? Suomalainen periaatteessa, joo. Maka pois, Jyri pois, Antti pois, Antti pois. Jäi kaksi mulla. Oletko tehnyt kaksi maalia? Joo. Kaksi maalia tehnyt. Oletko tehnyt kaksi
Oot sä Mosa? Oon. Oletko sama? Mäkin oli Mosa. Ootko hyvä kahden touchin pelissä? En. Et? En. Joo, Sakke, Martti, Pipe, joo. Alta joo, alas. Kuka täällä? Martti yhdessä. Jussi. Kuulut sä kapteenista? En kuulu. Et kuulu, eli Bari, Jukka, Mosa, Hanta, Mattila. Oot sä puolustuspään pelaaja? Joo. Oot? Joo. Jussi out, Tiki out, Sakke out. Kuulutko erikoistilanteessa target-pelaajiin, eli yritetäänkö pallon saada sulle? Kuulutko kohderyhmään, helpompi kysymys? En kuulu. Ei kyllä. Sä oot joku näistä. Pelasit sä viime pelissä? Joo. Pelasit? Joo. Okei, Mabi pysy, Selman out, Kalum out, Tino pelas, Marti out, Antti out, Maka out. Oot sä Aldair? En. Ootko pitkä? On. Okei. Okay. Mun on pakko nyt yrittää vähän, sä tiedät, että on seuraavasti jo. Ootko Tino? En. Oh my god, kuka se sit on? Ootko Make? Joo. Joo. Kuka sä olit? Mä olin Juan. Juan? Joo. Ei se. Kyllähän se, joo. Voittiks Mosa vai? 3-1. Se on 3-1. Mosa voitti. Easy.